Heipä hei ja tervetuloa seuraamaan Frisbee Golfi SM-kisoja kesältä 2023 Lahden Mukkulasta. Minä olen Hiltusen Arttu ja minulla on mukana täällä finaalikierrosta selostamassa Rauli Rändi Savela. Hyvää iltaa ja jännittävä viimeinen kierros. Minä kyllä nyt kun katsoo näitä tuloksia tässä, niin meidän kortista ei tule kultamitalia. Hyvin epätodennäköistä. Mutta meidän kortista hyvin mahdollista, että tulee hopeamitalli. Kyllä. Ja sitähän me lähdetään siis jännittämään. Kyllä. Ja katsomaan mahtavia heittoja. Näin on. Niikas Anttila tosiaan repi itselleen semmoisen etumatkan tähän finaaliin, että vaikea kuvitella, että sitä edes tuosta kärkikortista otettaisiin kiinni, mutta sehän jää nähtäväksi. Meillä kuitenkin on tässä Lauri Lehtinen, Nestori Tuukkanen, Miro Ryhänen ja Eetu Salomäki. Uusi kaveri. Ihan hyvin on nyt mennyt. Kaksi ekaa kierrosta oli vähän niin ja näin tekemistä, että ekalla kierroksella kolme alle, toinen kiesi kanssa kolme alle. Ei mitään hirveän hyvää. Eilen sai pelattua takaisin hyvin, niin sai kahdeksalle tuloksen. Etuisi meni vielä vähän heitellessä vaan, mutta tänään jos olisi yhdistetty etu- ja takaisin, niin saisi hyvää tuloksen ja nousisi vielä vähän sijoja. Kyllä toi rata myös sopii minulle, että noi avoimet väylät varsinkin, että saa heittää midaria ja driveria kovaa ja sitten metässä saa myös heittää forea ja vähän kaikkea. Kyllä tämä niinku itselle ainakin omalle pelityylle sopii, että saa vaan siitä kiinni, että kulkeeko peli. No podiumillähän sitä olisi tarkoitus päästä, niin katsotaan mihin riittää sitten. Eihän siihen ole kuin kaksi heittoa, niin se on ihan helposti saavutettavissa. Tarkoitus olisi olla kilpailun paras kierros tänään, että mutta niin kuin sanoin, niin kärki on aika paljon matkaa. Että jos Niklas pelaa edes kohtuullisesti, niin se on kyllä ihan poissuljettu juttu, mutta tuossa vasta sitten viimeisellä väylällä katsotaan sen sijoituksen mukaan, että kyllä niin kuin ekat 15 väylää ihan rennosti vaan omaan peliin keskittyen saa. No niin, siinäpä oli viisata sanoja miehiltä ennen kierrosta. Ja ykkösväylähän on varsin helppo. Tilastollisesti tämä radan mittakaavassa kyllä. Ja tuttu väylä jo, että kyllä tässä vaiheessa kaikille on kaikki väylät tuttuja. Kaikki väylät tuttuja. Muiden pelaajien peliä sinne siirtyessä. Mikäli teiltä löytyy ensimmäisenä tiillä tuloksella 15 heittoa alle paarin. Jyväskylän liitokiekkoilijoita edustava. Sponsoreinaan Latitude 64 sekä Fribastore Lauri Lehtinen. Tap. Lauri oli vähän synkissä mietteissä tuon kolmannen kierroksen jälkeen. Joo. Ja luulen, että tuossa kun on yhden yön yli nukuttu, niin lähdetty tänne nauttimaan sitä finaalikierroksesta ja lähdetty hakemaan nyt sitten podiumipaikkaa. No aivan varmasti, että ne SM-kisat on kuitenkin siinä niin merkittävä kisa, että toisin kuin ehkä joku Pro Tour, niin ei siinä muistella, että kuka oli kakkonen tai kolmas. Niin. Mutta kyllä SM-kisoissa on pronssi- ja hopeamitali, jotka on ihan kuulenne huikeita saavutuksia. Näin se on. Sitten Nestori Tuhkanen tekee paluun Disc Golf Finlandin kanavalle Mikkeli miehiä. Ja tuttu mies on, että niin Rukkasta löytyy Junnu SM-kultaa. Ja huikea nuor pelimies. Kovan näköinen heitto. Mutta ei lainkaan passu. Oli aika hyvät kulmat ja hyvä kiekkovalinta. Joo. Tuloksessa 14 heittoa alle paarin. Frisbee Golf Club Hyrylää edustava Miro Ryhänen. Miro ja Lauri on kolme kierrosta ollut meidän tässä videolla. Ja se on kyllä ollut oikein mukavaa. Minunkin mielestä Miron peliä on ollut tosi mukava kahtoa. Ja ennen kaikkea viime kierroksessa nähtiin ensimmäisen kerran ehkä pientä heikkoutta Miron pelissä. Joo. Mutta ne kasas vaan itsensä loppuun, kyllä, joka on niinku hatunnoston arvoinen temppu, että asioita, mihin itse ei pysty. Että jos yksi väylä menee. Ja kortin täydentää tuloksessa 12 heittoa alle paarin, nousten frisbeegolfia edustava Eetu Salomäki. Että jos yksi heitto menee pieleen, niin meitsin peli on loppu. Mutta Eetu, uusi tuttavuus. Katsotaan, minkälaista heittoa tarjoaa meille Salomäen Eetu. Kyllä näyttäisi, että ne aika luotettavan näköinen heitto. Joo, ellei pitkä. Ei, siihen nojalla.
Tää on... Laurilla oli huono avaus. Joo. se on 5 metrissä. Se on totta, niin se on kyllä tänään päivänä niin, että aina kun tulee, vaikka tulee uusi kaveri kortille, niin melkein ensimmäistä heitosta näkee jo, että joo, pelimies. Niin, ja siis se pitää muistaa, että ei niin kuin SM-kisoissa ei pääse niin kuin finaalikierroksella 8 parhaan joukkoon, jos ei ole pelimies. No se on ihan totta. Näyttäisi siltä, että helpon näköinen birdie. Ja taisi olla meille ensimmäinen starframe tähän SM-kisoihin niin meidän videolla. Niin taitaa olla. Se oli kyllä hienosti pelattu. Väylä 1 poikkeuksellisesti ei ollutkaan radan helpoin väylä tässä finaalikierroksella, vaan väylä 2 oli. Joo. Mutta helppojahan nämä tosiaan kaikki 4 ensimmäistä. Viisi ensimmäistä on radan 5 helpointa väylää ollut. Joo. Kaikilla kierroksilla. Väylä 2 on sen verran lyhyt par 4, että halutessaan tässä voisi lähteä hakemaan tuonne korille jo avausheittoa, mutta koskeva birdie riittää, niin tämä on 2 summasta 65 metristä heittoa. Joo, ja siihen kun... Tai, anteeksi, 75 metristä heittoa. Ja tuohon kun lisätään ylämäki, pieni vastatuuli, niin kuinka epätodennäköistä se on, että saa sen birdie? Niin, se on hyvin epätodennäköistä. Lauri. Eagle. Niin, just näin. Niin. Lauri valitsee kämmenheiton, kuten Nestorikin. Mitä luulet, Rauli, että jos tässä tuossa väyläopasteessa lukisi, että par 3, niin paljon enemmän me nähtäisiin avauksia tuonne saareen tai tuonne greenille? Vaikea sanoa, koska tuo ei... No ehkä... Mä luulen, että se varmaan menee sinne niin kuin mentaalipuolelle se juttu, että sitten jos ajattelee, että tää onkin par 3, niin sitten pitäisi lähteä niin kuin tykittämään niin enemmän. Tästä olisi kyllä saanut aika hurjan par 3 tähän alkuun. Ois todellakin. Että ne, mä olisin ehkä pikkuriikkisen tuonut tuota auttia lähemmäs, että ne joku tommonen 10 metriä. Ja sitten niin ne koria pikkusen lähemmäksi, par 3, niin aika hurjaa olisi kakkosväylän. Ois kyllä. Kaikilta hyvin odotetusti tuommoiset yksinkertaiset helpot avausheitot sinne. Ja sieltä Lauri laittaa hyvän näköisen. Haisari rinkiin. Ja nyt kun ollaan kuitenkin jo finaalipäivän viimeisellä kierroksella, niin olettaisin, että ne tämmöisiä virheitä ei, no ei sentään. Tuli sentään ei peli, tule. Mutta pitkälle putille jätti. Joo. Liian matala heitto selkeästikin. Sitten Nestori. Tämä näyttää paljon paremmalta. Mutta sielläkin ilmeisesti tuuli vähän painaa ottaa kiekkoa. Kun... Se oli ne no, midaari. Okay. Tästä syystä se lenti nuin. Aivan. No mutta sehän oli kuitenkin silti se rinkiä. Oli erinomainen heitto. Ja viimeisenä Miro. Tässä on aika hyvä vauhti. Mutta ei tullut sen enempää skippiä. Kaikki 3 pelaa tosta hyvin samalta paikalta, paitsi valitettavasti Eetu on täällä vähän edempänä. Mutta esteetön putti. Ai. Hyvä yritys. Ihan oli. Hyvä yrkkä. Ei, muutama sentti oikealle, niin se olisi varmasti jäänyt. Joo. Katsotaan, lähteekö meidän kortilta kukaan verenmakuisuussa jahtaamaan. Miro oli kyllä eilen huikean hyvä näissä puteissa. Meinas olla nytkin. Lähellä. Kovin lähellä. Lauri taitaa olla askeleen lähempänä. Ja varmasti laittaa se sääputti. Lauri on kyllä fantastinen puttaja. Joo. Ei oo. On kyllä, tai siis on pitkä aikaa. Nyt se on niinku pari vuotta. Se on työstänyt paljon puttia ja se on kyllä nyt alkanut näkyä. Näin on. 2 birdia, 2 paria tähän kakkosväylälle, joka tosiaan pelasi tilastollisesti helpoimpana tällä finaalikierroksella. Ja niin kuin nähdään siellä 2 alle on tosi monella pelaajalla tuolla 2 väylän jälkeen.
Myötätuuli. Tää on Kippis, joka frisbeegolfaajan paratiisi, joka sijaitsee Heinolassa. Ja hei, tää on yksi maailman suurimmista frisbeegolfkeskuksista. Tervetuloa Kippikselle. Heinolassa on kaikkea muutakin mukavaa. Tulla nauttimaan. Väylä 3. Par 3. Varsin yksinkertainen ja tilava väylä, jossa on vielä pikkusen alamäkeäkin. Joo. On mielenkiintoista. Olisiko ollut edelliset kierrokset Laurilla aika paljon vaikeuksia tämän väylän kanssa? Joo, Lauri ei ole pelannut hyvin tätä. Autti puihin ja kolmas kerta liian matala. Mutta pysyy sen pysyy väylällä. Tämä väylä on nyt aiheutti, eihän tänne enää pääse heittämään niin. Laurille valtavan määrän vaikeuksia. Niin, tai odottamattoman määrän vaikeuksia. Joo. Oikeastaan. Oho, siinä Nestorille vähän ilma hävisi alta tuossa heti kädestä lähettyä, mutta sen verran oli vauhtia kiekossa, että kuitenkin tuonne rinkiin tai hyvin lähelle sitä päästi. Hyvin ujoo perille asti. Tässä Miro. Nyt on ainakin riittävästi ilmaa. Mutta ei vauhtia. Eikö? Ei oo. Tässähän sinne jäi pitkä putti. Taisi olla joka kierros niin myötätuuli tällä väylällä, joo, että ne kiekko ehkä käyttäytyi vakaammin mitä odotti. Komean näköinen kämme heitto. On kyllä hyvä heitto, jos tämä vaan feidaa järkevästi tuohon, niin ollaan hyvinkin helpolla birdie putilla siinä. Kyllä. Ei tulta hieno heitto. Todella komea kämme lähti sieltä. Laurille jää tämmönen hyppyputti. Siinä ei sitä paljon pohdittu. Ei tarvitse jäädä miettimään. Vähän harmitti jo. Miro. 15. Korotettu kori. Ja vähän tuulia. Vähän tuulia. Oh, oli lähellä. Tikkolla. No love. Joo. Nestori puttaamassa ringistä birdia. 8,5 metriä matkaa. Ja hyvä putti. Ja hyvä catchi korilta. Oli joo. Aika laitaan näytti menevän, mutta siellä oli ketjut valppaan. Ja Eetulla noin 6-metrinen birdie putti ja sehän kelpasi. Tosta noin. Aika veikeän näköinen tuo Eetullakin tuo puttitekniikka. On. Hyvin omin takeinen. Lauri laittaa parit sisään samoin Miro varmastikin. Nestori lähtenyt vahvimpana tähän finaalikierrokselle. 3 väylän jälkeen 3 alle. Joo. Tuossa ihan vaan tuli mieleen, Arttunen. Kellähän on tuimimpia puttauskasvoja? Hyvä kysymys. Mietitään ihan vaan niin kun vilahti tuo Lauri tuossa, niin kyllä se varmaan siellä niin kuin Lauri on kyllä varmaan kädessä. Kyllä mä mietin, että kun Väinökin osaa olla kyllä aika vakava. On joo, silläkin on aika vakava. Olisi kiva saada semmoinen kollaa. Niin. Kirjoittakaa kommentteihin, että kenellä on paras puttaus tuimin. Tuimin ilme. Joo. Tuimahan tarkoittaa tuolla pohjoisemmassa Suomea, niin vähän suolaista. Tiesitkö sitä? No sitä tässä ei nyt kysytty, että kuka on vähän suolaisin. Vähän suolaisin putti-ilme. Nestorilta näyttäisi aika täydelliseltä. Tosi hyvä, ettei pitkiksi. No meneehän se. Se oli takas toppi. Onneksi siellä oli tuommoinen mukavahko. Olipas siinä kova heitto. Oli vähän ehkä holarihakua jopa. No melkein, kyllä ole. Ai niin se osui tuohon. Oi, miten mukava. Minä luulin, että se osui siihen prodigin painokseen. Niin minäkin. Mutta tuohan oli aivan mahtava. Joo. Se on nyt 4 metrissä. Ja Nestori on 4/4. Kyllä. Sieltä Eetulla kanssa tosi rennon näköinen heitto, mutta vähän jäi feidi puuttumaan tästä. Ja vähän liikaa vauhtia. Sinne tuota taakse pitkäksi. Ja semmoisessa paikassa tosta ei kyllä putota sisään. Joo. Rohkinen väittää. Liian nopea kiekko se tosi. Suotto olla. Lauri on valinnut tän korkean haiserlinjan midarilla. Ja se on kyllä aika hyvin tuottanut tulosta. Ja jälleen kerran. Tuottaa hyvin nytkin. Ja Mirolla näytäisi olevan kanssa midari kädessä. Hyvin flätti heitto. Aika paljon on vakautta kuitenkin kiekossa, että sieltä hiipii tuohon kohti koria, mutta vähän lyhyeksi jää, mutta erittäin hyvällä puttipaikalla. Joo.
Kyllä sä taisit olla Arttu oikeassa, että täältä ei ehkä pokia pelasteta. Paaria. Näin on. Joo, joo. Sen tiedosti kyllä Eetukin, että turha lähteä mitään porsastelemaan tossa. Paljon on kierrosta jäljellä ja ihan kohtuun hyvä alku tähän mennessä. Voi. Nyt on. Miro jätti matalaksi. Koko ajan on Miroilla putti kyllä kohillaan. Niin. Mutta pikkuusen liian matala. Joo, ja Miro on kuitenkin joka välillä päässyt kuitenkin yrittämään. Joo. Lauri on päässyt kolmella väylällä yrittämään ja niistä kolme on ottanutkin. Ainoastaan kolmas väylä jää avaus niin lyhyeksi, että siitä ei ollut muuta kuin nostella vaan kori alle. Poliittisesti Eetulle boki tältä väylältä. Siellä näyttäisi Pyry, Nestori ja Lauri olevan jahti päällä. Ja väylä 5 tästä alkuväylien, helppojen väylien sarjasta viimeinen. Kyllä. Nyt täällä ne, no, kyllä kun on viimeinen kierros, niin kyllä se on vaan niin, että Nestori ja Lauri on pelissä mukana. Mirolla ja Eetulla on todella paljon töitä. On. Varsinkin Eetulla. Oi. Sieltä meni Nestori ensimmäinen virhe. Joo. Pikkusen liian leveä. Aha. Siellä oli itikka. Vai ampiainen? Niin. Sekin on mahdollista. Lauri vippaa tommosen kivaan pikku kämmenen. Rinki. Joo. Hyvä heitto. Pikkusen oli toivonut varmaan, että se olisi flipannut vähän enemmän. Niin, mutta ei ihan flätiksi se tullut. Mirolta hyvän näköinen avausheitto. Flip, joka oli muuten kyllä hyvä. Oli. Ja viimeisenä Eetu. Ja Eetulta kanssa erittäin hyvän näköinen avausheitto sinne. Kolme loistavaa avausta. Nestorilla vähän lipsahti ja siitä palkitaan todennäköisesti paarilla. Vaikea nähdä, että tää epäonnistuisi. Tosi kaukaa lähtee puttaamaan kuitenkin tää. Mutta sen verran löytyy jerkkua tuossa hyppyputissa, että se tuo matka jaksaa kyllä, vaikka vähän oksii hipaskin. Ja Lauri on tullut pelaamaan. Kyllä. Nyt ollaan ihan, lähdetään sitä kunnon tulosta hakemaan. Mirolla birdie-putti. Olisi hyvä saada tää nyt sisään. Noin. Kyllä vaan. Miro on nyt nuo kohituslaukaukset ampunut tuon puttigreenillä nyt tänne. Nyt on sitten syytä olettaa, että loput tippuu. Nestorille paaria. Ei tule, siellä on helppo birdie-putti tarjolla enää. Siinä olisi vielä 2 kappaletta birdejä tarjolla tähän alkuun. Näyttäisi siltä, että Nikke ja Rasmus on saanut vain 2 näistä 4, eli 2 heittoa otettu kiinni. Kyllä, ja Kristian Kuoksa, -1 4 väylän jälkeen. Joo, vähän tipahtanut kolmas sieltä nyt muutaman pykälän alaspäin ja mahdollistanut sen, että Lauri on nyt noussut tästä heittoista sinne podiumin alimmalle portaalle. Tilanne elää. Kyllä. Paljonhan tässä on väyliä jäljellä ja tämä, paljon sitä väylistä puheen ollen, niin väylä 6, par 5. Tässä on periaatteessa varsin yksinkertainen väylä, mutta käytännössä osoittautunut monelle kaikilla kierroksilla aika vaikeaksi. Joo. Ja finaalikierroksella 5,4 keskiarvolla kaikkein vaikeimpana pelas. Ei tarvit kuvakulmahuijus. No niin, huijus. Meinasin sanoa, että kun tuonne piiskaa tarpeeksi kauas, niin ei tarvi paljon jännittää auttia. Tämäkin ottaa varmaan, joo. Erittäin hyvä keskelle väylä. Tosi usein tässä tulee semmonen American skipit. Elikkä niin. Kiekko tyssää paikalleen. Nyt nähdään Eetunkin tehoja vähän. Hyvä heittohan tää on. Ihan perus haiserikenttää, ei lähdetty hakemaan mitään ylimääräistä. Ja tuommoinen peli kyllä Mukkulassa on tosi tehokasta. Joo, niin pitkään kun pysyy noita valkoisen tikkuja paremmalla puolella. Kyllä. Niin aika hyvin pärjää kisassa.
Nyt heitettiin kovaa. Nestori laittoi muun muassa kaiken peliin. Muun muassa? Joo. Ja tää onkin tosi pitkä avaus. Kyllä. Siitä voisko se olla niin hurja kaveri? Toinen samanlainen ja Eagle niin. Kontti. Voisko se Nestori olla niin hurja kaveri? Osan se. En usko. Tai siis kun me ollaan Nestorin peliä ennenkin nähty tietää, että se pelaa kuitenkin ihan niin kuin järkevää frisbeegolfia. Joo. Mirolta vähän oli huono heitto tuohon. Nyt joutuu varmaan driverilla hakemaan pirkkoa, mikä on jo vähän haasteellisempi sitten päästä tuonne greenille. Ei tule lähteä hakemaan tuota oikeaa reunaa, että pääsee sieltä suoraan heittoa hakemaan korille. Ja tuo on hyvä paikka. Kyllä. Erittäin hyvä paikka. Oikein. Laurilla on vakaa midari kädessä ja oho, sieltä valitsi tämän sisälinja. Tää on hyvä peli. Joo, se kelepaa oikein hyvin. Ja nyt, onko se leveä? Ei se ole leveä kiekko. Voi Nestori, mietin nyt kuinka paljon oisit saanut täällä kuule. Niin, videolle ois saanut Eaglen tähän. Joo. Siinä kyllä hukattiin CTP oikein kunnolla. No nyt hukattiin kyllä CTP, joo. Ei voi mitään. Liian hidasta kiekkoa lähti hakemaan. Tää on vähän liian löysä hei. Niin. En tiedä, onko Nestori ollut aikaisemmin lähtenyt noin pitkää avausta hakemaan. Nyt täällä jännä nähdä, miten käy, kun tullaan greenille. Erittäin hyvin. Joo, ei tullut ylimääräisiä skippejä. Lauri lähtee tuota oikeita reunaa pelaamaan ja riittääkö pituus? Ei riitä. Voi ei. Tuo on se virhe, mikä tässä useimmiten ja maksaa. Ja tällä väylällä heittoja. Niin moni tekee tuo. Niin sinäkin. Minäkin. Joo, tuo on nimenomaan se, että tuohon pitää heittää yllättävän kovaa. Siis se näyttää jotenkin niin lähempänä. Se on tuo puska tuossa hämää jotenkin, joo, että ne ei osaa oikein arvioida sitä distanssia. Joo. Hyvä väylä. Joo, kyllä. Sieltä nyt paarin pelastus Nestori. Ei herra jestas. Oho, tupla OB tähän väylälle ja nyt kirjoittaa. Nyt kirjoittaa. Voi voi. Lähtikö hyppyputilla hakemaan? Ei sentään. Tämä on kyllä harmillista. Nestorilla niin. Aivan loistava aloitus. Aivan, joo. Toki niin Laurillakin, mutta Laurille tulossa nyt ainakin yksi plussa tästä. Ho! No toisaalta, se on Laurille ihan tehtävissä oleva etäisyys. Mirolla birdie-paikka. Jännä putti. No mutta nyt on harjoiteltu näitä ja useampi. Kaikki on osunut keskelle. Hyvä. Ja tämäkin. Loistavasti. Hieno birdie tälle radan vaikeammalle väylle. Joo. Ja kyllä tämä kerpaa uusikka tälle. No mikä ettei. Todella tyylipuhassa. Kiekko ei paljon vapaata siinä. Kävi vähän tuossa reunalla pyörähtelemässä, mutta ei ollut hätää kuitenkaan. Onko tämä nyt Laurin bogiputti? Bogiputti. Juuri näin. No yksi takaisin. Ei valtavasti tällä väylällä kuitenkaan niin kuin häviä. Joo. Niin kuin sanottuna keskiarvolla 5,4 perästä, niin jos tähän kutosen ottaa, niin keskimäärin 0,6 heittoa häviää. Mutta Nestori, siihen nähen varsinkin missä se avaus. Joo. On. Voi harmi. Tekisi mieli sanoa, että anteeksi antamaton virhe. Mutta katsopas tuota, Talikaisen Teemu, joka pelasi kolmannen kierroksen sanalla sanoa aika huonosti, nyt 6-6 jälkeen. Joo, kyllä siellä moni pelaaja tekee nousua ja toiset vähän laskua. Joo. Katsotaan, miten selviydytään tästä etuseiskasta. Mutta katsopas tämä meidän heitto, että nyt on Miro, Eetu, Lauri kaikki 3 alle ja Nestori 2 alle. Nopeasti tilanteet muuttuu. Ja jotenkin nyt kommentoimatta tuo Eetun birdi kuitenkin tuosta äskeiseltä vältä. Joo, se meni vähän ohi. Pakko myöntää. Onko pikkusen liian sisässä kuule tämä? On, tämä taitaa feidata auttiin. Elä oho, vielä. Voi harmi. Vihreä. Ei.
Voi, voi, voi. Minä olen varmaan ihan mielenkiinnolla katsoa tätä videota jälkeenpäin, miten se oikein meni tuonne. Koska tuotahan ei todellakaan tähän tiilen näe, että miten tuo kiekko käyttäytyy tuolla sitten korin ympäristössä. Mä olin matala, joka... Jätti joo. Lyhyeksi, mut pelissä. Lauri. Lauri on tässä väylällä todistettavasti jo onnistunutkin, niin ei tarvitsisi kuin toisen taas. Tosi leveitä lähteä hakemaan, mutta niin on vakaa kiekko, että mä luultavasti tulee erittäin hyvälle paikalle. No niin, se on siinä kympin ringissä. Ja sisällä. Ja sitten Nestori. Lauri näytti ihan hyvää linjaa, että eipä siinä kun... Joo. Ja niin kuin sanottu, Nestorilla tuo heittorivoimaa riittää kyllä tälle väylälle ja kaikille muillekin väylille vähintään tarpeeksi. Joo. Joo, siellähän se on hyvä heitto. Kyllä. Siinä on Eetu tarjoamassa. Tää on joku, mitähän sanoo, 15 metriä. Olla pikkusen päällekin. Tämä putti on ihan kelvolla. Joo, joo. Ei tässä baari ole paha tältä väliltä. Ei missään nimessä. Tulipa tämmönenkin todistettua, että tuolta samalta paikalta puttas eräs pelaaja ja se rollas siitä autti. Joo. Joo. Kukahan se mahtoi olla? En tiedä. No, en enää muista. Joku Saarijärvi Warriors sen. Kyllä. Nestorille birdie. Hieno birdie. Todella hieno. Heti junaan takaisin. Ja sitten Laurille kanssa samalla tarjolla. Pikku takatuuli. Aina mieluummin takatuuleen puttaa kuin vastatuuleen. Koska takatuuleen voi putata vähän kovempaa. Näin. Hienosti putattu. Lauri on tähän mennessä putannut kaikki sisään. Kaikilla väylillä yksi putti vaan. Joo, 100 pinnaa. Sen kun pystyy pitämään kierroksen loppuun asti, niin varmasti pysyy miinuksilla. Ei tule paari siitä. Näin. Ja niin kuin nähdään, niin siellä on kärjessä Niklas Anttila aloittanut aika hitaasti. Joo, siellä on Pyry ja Rasmus vauhti päällä sekä Teemu Talikainen. Mut väylä 8. Tää on vaikea väylä ihan jokaiselle pelaajalle. Joo. Vaikea väylä ottaa kakkonen. Hyvin vaikea. On niin pitkä tuo matka, että ne ihan, no ne on ne kourallinen tyyppejä. Toki tästä porukasta löytyy ainakin 2 niitä. En tiedä miten tää Eetun rukkanen riittää, nythän me kohta nähdään. Linja on erinomainen Laurilla. Sieltä feidit sisään ja päästään putille. C2. Sieltä pääsee yrittämään. Ylämäkeen on mukava yrittää, kun tietää, että sitä ei kauas tuossa pääse. Ei tarvi jännittää sitä hirveästi. Sitten Nestori. On hyvä. Huonompi linja. No niin, onkin jo. Valitettavasti. Joo. Sinne jäätiin johonkin. Siinä on se yksi puu, mikä pitää ohittaa. Joo. Nyt katsotaan, minkälainen rukkane on tällä. Ihan on kelepo heittotehoja. Joo. Ei ihan samoille matkoille kuin Lauri tuolta korkeammalta, mutta loppu tulema melkein samassa kyllä paikassa. Miroka ei aivan niin sanottu kilometrikäsi ole, mutta toki pitkälle heittää. Mutta ja osaa käyttää tätä Heiser flippi-asiaa tai tuommoista ylikääntöheittoa, niin joo, sille saa vähän enemmän metriä. Ja noin sinne samaan paikkaan Laurin kanssa. Kyllä. Tykkäsin tuosta virallisesta termistä, tuosta Heiser flip tai tämmönen ylikääntöasia. Joo, löytyy ihan sanakirjasta. Joo. Siitä on valokuvakissa. Siinä olisi Nestori tarvinnut vähän ylikääntöasiaa. Joo. Nyt joutuu vielä pikkusen puttaamaan paaria. Mirolle birdie putti laitteesta oikealta ohite. No mitäs Lauri? Ei ole vielä yhtään puttia missattu. Nyt olisi melkoinen päänahka tarjolla, jos tämän saa sisään. Ei. En silti laske tää puttimisiksi. Kun tuolta 20 metristä ylämäkeen puttaa, niin... No, sinun ei tarvi laskea. Ei niin. Lauri on varmaan. Lauri on ne laskenut varmaan.
Mutta perinteinen kysymys. Kuinka monta birdia tälle väylälle? Elikkä ne on ollut 11 ja 10 ja mitä minä olen sanonut, niin. 1-5 varmaan ja sanotaan nyt sitten 6. 4. 4 vain tälle väylälle. No niin. Nopeasti tuolta varmaan tarkistaisikin. Leevi Isotalo. Onni Arminen. Elias Luukkonen. Ja Rasmus Saukkoriit. No niin. Rasmuksen on hyvä ollakin ottaa tähän birdia, kun kakkos sieltä lähtee ykköstä jahtaamaan. Ja enää 2 heittoa eroa Suomen mestaruudessa. Ja Niklas ottanut bokin tälle väylle. Ehkä. Väylä 9 ollaan tämä tähän mennessä nimetty radan kivoimmaksi väyläksi. Enkä aio vetäytyä sanostani vieläkään. Tämä on upea väylä. Kyllä heti kun päästään tuonne väylälle 13, niin siellä sanotaan samaa. Totta. Mutta se tuleekin toisella, takaisin videolla. Kukaan ei tiedä siinä. Ei ole samat katsojat. Ei ole samat katsojat. Lauri jatkaa vaan kämmen peliään tähän näin, joka ei ole kertaakaan tähän onnistunut. Ei ole, niin ei oo. Ei vieläkään. Ei vieläkään. Joo. Voisi kuvitella, että tähän rysty heittää mieluummin. Nyt on linja. Tämä olisi mutta hyvä. Onko Kops. Ei. Ei. Toinen kops. No niin. No, kakkosringin putti kuitenkin. Joo. Tuossa se kuitenkin on se. Se on leveä Anheuser-heitto, millä pääsee aika silleen mukavasti sukeltamaan koko väylän matka. Ei tulla midari kädessä. Pitääkö tosi tuo korkea. Oh, lähellä oltiin. Joo. Ja se päätyi kauas. Joo. Oltiin lähellä, ei päässyt lähelle. Ja miten sitten viimeisenä Miro? Näyttäisi kanssa midarilta kädessä. Ja tää on kanssa hyvän näköinen heitto. Sieltä uiskentelee, mut pikkusen rupes feidaamaan. Se liika oli vakautta tuossa kiekossa. Vähän alivakaampaa vielä heittää. Joo, näin. Ei saatu yhtään rinkiin. Nestori pääsi lähimmäksi, mutta katsotaan, miten Lauri pääsee lähestymään tuolta tuommoinen pappa Antsa kämmenellä ja siihen samaan paikkaan kuin edelliselläkin kierroksella. Joo. Siitä pitäisi putti saada kyllä sisään. Erikoista kyllä tuolla, että niin Lauri sitkeästi jatkoi tuota kämmenpeliä tällä väylällä. Mä luulen, että Lauri on harjoituskierroksella onnistunut tässä kämmenheitossa. Voi olla. Tai sitten tehnyt sen päätelmän, että kämmenellä pääsee joka tapauksessa semmoiseen paikkaan, mistä kolmosen ottaa. Niin. Että tavallaan, että niinku. Mutta olisiko tässä vaiheessa peliä, niin tarvitsisi kakkosia. Tarvitsisi kakkosia. Se on ihan hyvä kysymys. Nyt Nestori, niittaappa siitä meille. Niittaappa meille yksi pirkku sinne. Niin. Hoppa. Lähellä oli. Se oli hyvä yritys. Erittäin hyvä putti. 9 birdia kaiken kaikkiaan tähän väylään tuli. Väylä pelasi verrattain tasaisesti tuommoisena 3,1 keskiarvolla. 9 birdia, mutta vain 15 bogia. Finaalikierroksella siis. Joo. Ja tässäpä sen näkeekin, että kyllä jos avaus ei onnistu, niin yleensä sen kakkosheiton tällä kyllä mahtuu heittämään semmoisen paikkaan, että sieltä paaren pystyy pelaamaan. Ja noin. Se on kuule etuysi. Pelattu 9 väylää enää Suomen mestaruuskisojen jäljellä. Joo. Aika hurjan näköinen on tuo meidän kärki tällä hetkellä. Joo. Niklas Anttila 1 alla. Rasmus Saukkoriipi vain 2 heiton päässä. Joo, siellä on Suomen mestaruusta kisaa oikein kuumimmillaan. Ja kolmossijasta on sitten useampi. Tosi paljon. Myös joo. Kaikki meidän heittoista vielä kisaa kolmossijasta. Ja Lauri Lehtinen siinä on lähimpänä vain 1 heiton päässä. Kyllä. Tämä oli hyvin mielenkiintoinen ja vaiherikas etuisi
Mielenkiintoista nähdä, että mitä se takaisi loppujen lopuksi meille tuo eteen. Kiitoksia, kun katsoitte tämän videon. Minun nimi on Hiltusen Arttu ja mulla on tänään mukana selostamassa ollut Rauli Rändi-Savela. Nyt ei muuta kuin hyviä heittoja.